Morjesta, morjesta ja tervetuloa seuraavaan Kordelin uutta Adventure Quest Worlds-videota. Videon aiheena on uusi Arachnomancer Classi sekä sitten tämä uusi, tai siis, no ei eventti, ei ole eventti, tämä ei ole eventti tämä Arachnomancer juttu, vaan tämä on uusi rep-factioni oikeastaan, Ravellos. Seuraamaan siis tätä uuden, voisinko sanoa uuden tarinan jatko-osaa, se on myös aiheena tässä, eli Ravellos. Viimeksi oltiin Twilightissa ja sitten oltiin Weaver Warissa ja sen jälkeen tulee sitten Ravellos. Ne ovat siis tämän videon aiheena, pääaiheena. Ja siis ensimmäisenä, mitä nyt teen videon aikana. Niin, mennään siis käymään, tai no, en tiedä tarviiko siellä käydä. Katsotaan näitä Quipleshopin esineitä, ne on päivittynyt. Tänne on tullut uusia esineitä. Tänne on tullut Arachnokatan, muun muassa. Ja Arachno... Tai siis Arachnatana. Ja sitten Dual Arachnatana ja tuota, sitten on tullut... Katsotaan kaikki asiat. Niitä ei ole enempää tainnut tulla. Weaver Skepterikin on tainnut tulla. Ihan varmaan siitä ole, mutta kyllä juus on tullut. Sitten on tullut armoreita, Arachnofia. Hieno, hankin tämän tässä videossa. Sitten on tuota, tullut... Vantu Royal Weaver Armor, erinäköinen miespuolisella henkilöllä. Sitten minun mielestä tuo naispuolinen on paljon hienompi. Sitten on tullut kypärä tuohon Arnfofiaan ja sitten on tullut myös tämä, joka kuuluu tähän settiin. Vai kuuluuko sittenkin? Joo, kyllä se kuuluu siihen. Tuohon settiin. Ja sitten on... Olisiko vielä viittoja? Joku viitto täällä taisi ehkä olla. Juu, oli täällä tämä ja sitten on nämä, mitkä kuuluu tuohon settiin, tuohon Arachnofia 2.0. Eli sellaiset ovat tulleet ja hankin ne tässä videossa. Ostan ne. Eli ensinnäkin tästä klassista vähän tietoa sitten samalla kun tein tätä hommaa. En tiedä, tai siis mun mielestä klassi ei sovi mihinkään oikein mihinkään tiettyyn juttuun, eli ei ole erikoistunut mihinkään bossuolomisen tai farmaamiseen eikä edes PvP:hen. Tää on siis tämmönen, että sit kun sä menet out of mana, eli sut loppuu manat, niin sä oot sielläkin kuollut. Eli mä en oikein keksi tähän niinku mitään, tälle mitään kunnon käyttöä. Mutta tämä on tietysti hieno klassi, sen minä myönnän. Kyllä se on hieno. Ja se tekee hienot ja paljon dottia, tai isot dotin. Riippuu tietysti, jos serveri ei lagaa. Mutta kuitenkin paljon dottia, ison dotin. Minä tässä videossa sooloan. Näytän yhden pikkubossin. Sooloan pienen bossin. Tai siis ei se nyt, HP ei ole pieni, mutta tekee vähän damaa, kun ei tää oikein sovi mihinkään isoihin bosseihin. Ja se julkaistiin pari päivää sitten. Se tuli ennen tätä itse ja tarinan jatkumista. Ja no se on hyvä. Siis mä en usko, että moni teistä tykkää tästä klassista oikeesti. Siis senkin takia vaan, että tää ei oo mikään sellainen, että nyt minä lyön sua, niin mä tapaan sut heti. Ei taas semmonen klassi. En mäkään sen takia tästä kauheasti tykkää. Tää ei sovi yhtään mihinkään. Ainoa mitä täällä voi tehdä on PvP:ssä. Kun täällä ei oo mitään isoa defensiä edes, täällä ei oo healingia. Sen lisäksi, että tekee paljon damaa vihollisiin, niin sen lisäksi tää tappaa helposti itsensäkin vielä. Niin, mut kuitenkin ostanut nämä tästä. Ostan nyt aluksi tämän katanan, en mä nyt... Ja sitten tämän... Noin... Ja tämän, ja sitten... Sen viitan. Eli suosittelen tälle klassille... asetta, jossa on iso damage-range. Eli just tyyliin tämmöstä... jotain nulkatin asetta. Niin kuin nyt esimerkiksi, jos löydän sen.
Jaa, se on varmaan täällä jossain mun leksuokki. Joo, se on tossa ja mun tarvii etsiä sitä. Niin kuin esimerkiksi tätä. Aika moni on käyttänyt tämmöistä isodamagerangeista. Ja minkä takia he käyttävät sitä sitten tällaista, niin se taas johtuu siitä, että jos laitat tälle jotkut Fighter Wizard-varusteet, niin se ei vaikuta statseihin paljonkaan. Se ei vaikuta siis niihin. Siis siihen, se ei saa vaikuta siihen sun damages ollenkaan, minkä damageset viholliseen. Eli tota, sen takia kannattaa mieluummin hankkia tämän, missä on iso damagerange. Niin sä voit tehdä sitten randomisti tota isoinkin damagea. Mut mä kyllä te varmaan tajuatte tässä videon aikana, kun mä näytän, mä bossi, tapaan sen bossin, niin tätä joutte varmaan minkä takia kannattaa. Yksi tyyppikin teki videossa tota 6K damagea. Tällä. Klassillä. Se oli critical isku. Anyway. Laitetaan tää piiloon, tää petti, sitä ei tarvita. Hankin tähän mukavasti tämä armori. Joo, mutta hankin tähän enhancementsit vielä. Tosiaankin, suosittelen lagi enhancementsia. Valinnaisesti saa sitten laittaa jotkut Witchardit ja tämmöisetkin, niitäkin suositellaan, mutta itse suosittelen lakia, koska muutkin suosittelevat sitä ja olen kokenut, että ne ovat todellakin hyvät. Ja laki enhancementsit. Koska tällä klassilla ei oikeasti ole mitään, niin kuin, mitään sitä oikeaa roolia, mihinkä sopivaa niin kuin, roolia soloamiseen tai farmaamiseen tai PvP. Sen takia mä suosittelen laki enhancementsia. Monet kuitenkin tulee käyttämään tätä klassia PvP:ssä mieluummin kuin missään farmaamisessa tai bossuolaamisessa. Uskoisin ainakin. Mitään tiettyä taistelu... No niin, statsit on tämän näköiset. Eli aika samannäköiset kuin joillakin muillakin jossakin YouTube-videoissa, koska minä olen katsonut ne sieltä nämä aseet ja tällaiset. 1-326 damagerange. Ja statsit on ihan ok. Niillä nyt ei ole paljon merkitystä tässä vaiheessa, koska tota, täällä on nyt iskut tai damaget perustuu lähinnä, tai siis isot damaget perustuu lähinnä noihin dottiin ja semmoisiin hetkellisen. Ja sitten mennään Shadow Realmiin, anteeksi, Shadow Lordiin. Ja siellä minä sitten sooloan sen. Tämän olen soolonut, niin kuin yksi tyyppi soolosi tämän videossa. Eli PvP:hän ei anna mitään sen kummempia ohjeita, mutta itse mitä teen PvP:ssä, niin koska tämä on aika toivoton class PvP:ssäkin minun mielestäni aika tuurilla tällä voittaa, niin suosittelen aloittamaan tällä PvP:ssä, jonka jälkeen käytät heti tätä ja sen jälkeen alat spämmimään tätä. Näin minä suosittelen. Siis sitten vaikka kun olet lyönyt, käyttänyt tätä, niin tätä, sitten tätä ja sen jälkeen tätä ja sitten tätä alat spämmimään koko ajan. Suosittelen sen näin, tai sitten vain tästä tälle taaksepäin ja alat spämmimään tätä. Suosittelen sen noin. Koska jos alat tätä spämmimään alussa heti, esimerkiksi 3 stakkaat tai 6, niin sä kuolet. Eli se stakkaa 6 tämä siis. Mitä tämä tekee tämä ensimmäinen skilli? Tämä stakkaa 6 asti, tämä tekee vihollisen dotin. Sitä isompi, tai sitä enemmän sä olet stakannut viholliseen, niin sitä enemmän tämä tekee dottia. Mitä tämä sitten tekee? Tämä tekee kuoranteet kritikaali iskun, eli varmasti kritikaali iskun ja sitten niin, sen takia kannattaa muuten käyttää tätä myös, sit kun sä käytät näitä, koska tää on guaranteed critical isku, ja sitten damage tuplantuu, tai oikeastaan, kyllä, tuplantuu. Ja sitten tää tekee myös ton dotin viholliseen, jos tämä on päällä. Eli suosittelisin tätä vasta. Noin. Ja sitten tämä skilli taas tuplaa dotin 18 sekunniksi, eli tulee tupla dotit, ja myös on mahdollisuus stunnata vihollinen 3 sekunniksi. Ja viimeinen isku laskee vihollisen defensia 100% 18 sekunniksi, eli teet siihen tupla damaget, eli teet siihen toisin sanoen dotilla 4-kertaisen damagen, ja sitten teet muuten tuohon vihollisen tupla damaget tämän ansiosta myös. Tämä vaikuttaa dottiin sekä damakeen mun käsittääkseni, en ole ihan varma. Ja sitten tämä myös laskee omaa defensea 50% 12 sekunnin x. Eli myös negatiivinen itsellensä, mutta kyllä tämä on sen arvoinen, kannattaa hankkia tätä kuitenkin.
No niin, aloitetaan sitä sitten tämä solominen. Eli miten minä bossissa sitten tappelen, kun PvP:ssä tämä, tämä, tämä ja tämä, niin tässä bossissa minä käytän kuuteen asti tämän, jonka jälkeen tämä, sitten tämä ja sitten tämä. Nyt lähtee. Yhden kerran tullut. Toisen kerran tullut. Katsokaa damakea vaan mieluummin. Kolmannen kerran tullut. Neljännen kerran tullut. Viidennen kerran tullut. Ai saatan, siitä tuli aika iso damake. No ei tää. Kuudennen kerran tullut. Sitten tästä näin. Tälle, tälle. No nyt loppu mana. Se mitä? Lakittaa vähän. Oho! Dotti jäi aika pieneksi. Joku skilli kusasi pahasti, koska dotti on noin pieni. Ai vai voi. Oho. En, no ei siellä mitään merkitystä. No nyt, nyt mä alan keräämään manaa. Sitten tässä odotetaan kerää manaa. Hakkaan sitä ja kerää manaa. Meni vähän pilolle tämä äskönen. Tää on vähän laginen tää serveri tällä hetkellä. Kannattaa ottaa sekin huomioon. Soolosin tän eilen paljon nopeammin. Alkoi todella hyvin. Teki niin hemmetin sot damaakin tuohon, että se kuoli melkein heti alussa. Tai ei nyt heti. Mut melkein. Nyt mä nyt taas hakaan tätä 6 kertaa. Tää nyt menee aika huonosti. Mä menen aina näissä videoissa, jos niin hemmetin huonosti. 4, 5, 6. Siis ei tätä manaa nyt tunnu tulevan ollenkaan. 7. No antaa olla sitten. No niin, sinne meni mana. No niin, sit sinne meni toi. No niin, Venom Fangs meni sinne. Ei hemmetti. Bugittaa niin älyttömästi nuo kauheat lagit. Mut siis tää on ihan hyvä kyllä, kannattaa hankita silti. Tää video ei kerro oikeastaan mitään, koska se on tää lagin ansiosta tai takia oikeastaan. Lagin takia menee näin perseellensä. Mut siis tää ei sovi kuitenkaan mihin suurien minkään suurien bossien sooloamiseen, saatana. Koska tota, ei kestä sitä. Tää kuolee todella nopeasti, saatat pari iskua, jotain isoa damakea, niin sä oot kuollut sen jälkeen sitten. Tai et, ehkä, no se riippuu ihan damakin määrästä. Mut tällainen tää on siis. Ihan mukava. Vähän erilainen klassi kuin muut taas kerran vaihteeksi. Mut sitten tämä Ravelos War, mennään sinne. Ja en katso jotain videota, jos tulee. No voi vittu tämmöset, saatana. Vittu. Kiinnosta pätkät. Se on Varmeteri 12 tavoin jälkeen, niin tota, ilmaspelaajat nostaa tätä meteriä ja 9 tota, tapon jälkeen, vai oliko se taistelun jälkeen, en muista. Niin ilmas, noin bemberit nostaa. Mut sillä ei ole merkitystä. Tarina jatkuu siis täällä, ja mihin, mitä se täällä tehdään. Nämä kuestit tullaan tekemään sitten, kannattaa tehdä. Muuten, jos et sä tee näitä, niin sä et pääse tonne, pääse tappeleista kuningatarta vastaan sitten. Mitä sitten ensimmäistä, mitäs tästä ensimmäistä tehdään? Chaos Weaver magi. Se, että missä päin tää magi sitten on. Mulla ei ole niinku mitään haju. Olisiko se Weaver vuodessa? No niitä on täälläkin ilmeisesti. Joo, esimerkiksi mä en yhtään suosittele tämmöseen farmaamiseen. Tässä ei mitään järkeä yksinkertaisesti. Questia tullut tehty, niin täytyy ottaa paikka paljon ennen, näitä täytyy ottaa paikka paljon sitten, että tota, suosittelen todellakin, että otatte jonkun toisen klassin tähän näihin questeihin, jonkun farmin klassi. Esimerkiksi tuo sopii ihan hyvin toi oh, kirjoitin se väärin, toi Evolved Legion Caster. Ja meni taas ihan väärään paikkaan. Ajattelin taas jotain ihan muuta. Mut kuitenkin, sit vielä tämä ja se on siinä. Sieltä ei tullut mitään kuitenkaan. Joo. Tämä video oli kuitenkin tässä. Kiitos kun katsoitte. Ensi videossa tulee jotain. En tiedä mitä. No, kuitenkin. Morjes. Ja hankkikaa tää klassi.